What's so special about this church? Do you have some sins to confess? It's hard to explain. You're gonna tell me everything once we get to the cathedral. Deal? You too. This is getting out of control. This is where the reception is going to be. They'd all be here eating dinner right now. I hope so. Just like back home. Yeah, I'll never forget it. We're going to this cathedral of yours.
But if you really did have a hand in this, you can kiss your freedom goodbye. Only one way to find out. Let's go. Wonder how much time we have before these corpses are on their feet. Mene iistä vittu helemi. Elää sitten mene eistä ohua. Mene iistä vittu! Mun vittu iistä pyrkele. Elää mene eistä vittu paskaa. Mene pelaa näistä vittu. Vittun paskana. Mene iistä vittu vuoroa pulla. Iistä pois vittu hinaa. Nyt tarjettu vettä vittu vuoroa. Imbecile saatu. Imbecile saatu. Tuora tunne. Yeah. We're scared. Put your lights off. Stay sharp. Tästä käännäpä osoittaa, että on OK, mä tiedän, että se on E. Joo, E-stä laittaa. Kaksoispisteltä. Thank you.
the elevator working again. It's locked, but I work here. I've got the keys. Once we're in, you can take my car. Thanks. Well, let's find me and get the hell out of here. Get this out of our way. I'm glad you guys were here. Dead. Let's go.
That's our cue to get the hell out of here. I couldn't agree more. Mitä ero on? Jalaako vähän niin? Rikkikin enää se. Tää on lähellä. Tästä tulee mieleen se ekstori. Thank you.
Sinä! Irti! Irti! Koskinoa! Joo, mä tuun. Odot. Oota hetki. Tullaan, tullaan. Tänne päin. The door's locked. There's no way out. I'm on it. Just give me a minute. Yksi tapa ammuttua, varo. Väistä. So many. You can't take them all. Now we know where all the infected were hiding out. Get out of here. I've almost got it. Hang on.
äkkiäkin. Se ei herra vielä, se herää kohta. Täällä käy vähän nyt. Mitkä tätä tuo? Riis. Ja mä tuun kohta. Sulla on pelata eteenpäin, kun mä otan luuttia. Ja nyt sen päälle. No niin. Nää on tosi vanha tyyppi, että nuo ei passuuta tänne. Take a right up ahead. Joo. You're almost there. Keep running. Mennä. Cop car, let's go. Ai. Buckled in? Yeah. Oh.
Mm-hmm. Hold on, Helena, are you still alright? Hold on, hold on. We need another way to get the people. Well, I found an underground route that may be safer. Sewers, huh? Tää tarina läpi ja sitten me voin ihan riehu missä tarina on. Oops. Certainly got our work cut out for us. Kaikki näkään nyt taas. Ihan mutta pitää virittää. Oh-oh. On varovainen, että koira kanssa sitten tapahtuu. Tästä voi ottaa. Jää! Sinä pitu. For timing. Hands up, too. Almost blind here. Ugh.
joku tarina, kun pääsi tämän läpi, niin on... Ai... Kyllähän tarina pääsi tämän läpi, mutta se voi olla hankaluuksia. Ei hankaluuksia. Ei sit tuu hankaluuksia, mutta minä ainakin sen, että... Tulee aiemmin hankaluuksia. Mä jäin auton alle, eikö junan alle? Ei auton alle. Jäin auton alle ja junan alle. Voi vitu vittu. Nonni. Sitä mennään. Juna jyskyttää. Ei vittu tuu yhtään mitään, vittu. Pirkili. Jees, nyt oltais vähän varovais. Tää heti kun ne junat tulee, niin heti pääsis seinausta. Tuo haista netti pelaa paska. Sinä et tuu enää pelaa. Pano helvetti. Lääkolle tulee sotke suunnitelma. Idiotti. Sinun vika. Mä hakkaan tuosta. Tuu se netti pelaa jotain etarttavaa. Älä tule! Silloin tiedä. No niin haista paska. Pano vittuun. Idiotti penikset, tuu pelaa enää ikinä. Pano huora vittu, saatana api. Minä pelaa yksi, sinä et tuu yhtävä kikastelma. Paska netti pelaa. Pano netti pelaa vittu huora api. Sua ehkä ajatta enää ikinä. Takakaa itseäni, tulee nyt asiaan enää kuin tuu pelaa. Mä tarvitsen netti pelaa api. Mä saan yksin pelaa tätä peliä. Tunnetti pelaa oli paskavella, se ei sille mitään asia ennen luppella. Kiitos paskavella. Minä olen sinne pelaa, vaikka servuta on. Minä pelaa yksi. Ei tarvitse kenenkään huoraa puhua. Satana on huora pelaa. Paskavella. Paskanetti pelaa. Sapan. Mulla ei nyt tule netti tällä taas ihan alusta asti. No vittu, piti tulla tähän peliin. Mene muualle vittuun varat. Sulla on näikin asioita tähän tullu. Reception is going to be. It all
all be here eating dinner right now. I hope so. I can't believe this is happening. Just like Raccoon. Pellaan yksin. Mä saan rauhassa. Yeah. I'll never forget it. Only one way to find out. Let's go. Että kyllä on semmoisia, jotka paskeilla saa päin. Pystyy tällä saamaan. Varmaan. Tää on mennyt peinuun. Minkälainen pää on mennyt peinuun. These corpses are your feet. Se on paremmin vetää peliä läpi. Tätä mä en tykkää, että kaikki tulee häiri. On nettipelät tyhjiä, mutta kun tuo ei saada pelaa, niin me tarvitse. Pitää osata pelaa, se ei saa pelata huonosti. Se on riimu. En tykkää semmoista. Semmoiset nettipelät saa sitä pöskyt. Tällä vaan ampuu sarja. Tää on sen takia vaan oikein tossa tuo nappe. Sitä voi potkia. Tällä tyypillä asma.
sillä vähän alas. Freeze, not the police. We need to get the elevator working again. It's locked, but I work here. I've got the keys. Once we're in, you can take my car. Thanks. Now let's find Liz and get the hell out of here. Liz? Liz, is that you? Justiin se juttu. Eiks vain juokseni uudestaan? Let's get this out of our way. I'm glad you guys were here. Let's go.
That's our cue to get the hell out of here. I couldn't agree more. Helena! Roger! Yksi meni ihan levin. Se etsi miettää tulee. Minä en ota ostan kenenkään. Mitä tulee? But his gas for him. And anyone who moved the wind got infected. Yeah. The night is quiet. I've got a bad feeling about this. It means interrupt. Sille, että mä rauhallisesti luuttan kaikki paikat ja sinne. Ai. Perkele, mä luottan olisi. Tee syötyä, saatan avi. Chill.
security gate. It'll lead you off the campus. Kannattaa raustaa vaikka kaikki nämä pyyntä. Niinkö on tälleen tehty, niin tehdään kanssa olla. Kiinnosti. Tulee liikaa häntiä, niin... Sano sen. Minä pelaan editoilla. Editin liikille. En pelaa samalla kuin muun liikille. Hannigan, the gate's locked. Anything you can do? Sorry, not from here. Try the staff building behind the bleachers. I'm guessing you'll find keys for the gate there. The door's locked. There's no way out. I'm on it. Just give me a minute. Oh. Get out of there, now!
the boys. Put them in ace push. So. Saa pelata, niin ei tarvitse tehdä vielä. Voitko mennä eistä? Tarvitsi sinne sitten se kyllä. Tulee nyt tänne. Just found a ride out of here. Damn it, no keys. Are you sure? I'm looking. What about the book? No, nothing. Get in the car. Should we hotwire it? Hold on.
Found the keys. Se tuli sammumista, niin sammut pääs. Let's get moving. We don't have much time. Certainly got our work cut out for us. Tänne on vetää pitkälle. Tracking your movements, but be careful. Train's still running. There was no one at the controls. It's on the express. Thank you.
se on tavallaan se osa sitä tiistaalle. Juna tulee. I'm a lucky day. We're not getting that open. I want to have a look around him. Boost me up on top. Just don't leave me behind. Näkin jäs siinä vittu jummeli pois. Nyt. Snap. Kun mihinkä.
Sit nyt siihen. Niin. Helena. Kambura. What are conditions like up there? It's gotten pretty bad. Hell on Earth is... You will have to cross that part of town to get to the cathedral. Keep your lines open in case you run into trouble.
luck. I'll get you out. Bye. Maybe we can even catch our breath. Did you hear me say that? Pois. Yeah, it's locked. No, I haven't.
was but shot for. She knows what I'm doing. Well, I didn't know. Flanagan, the door's locked. Damn it. Is there any way to get over the gate? I'm in mass heaven. Roger. Up and over. Survivors, come on. We have to help them. Someone shoot the gas! We can pull these things to Kingdom Come! There's a gunshot ahead. We can rearm there. Snap. I'll find the people that are there. What do you think? Fuck! Yeah, I think I'm gonna keep it.
Oh, oops. Había entrado en Kendra. Ya los perros enteros. Who does he think we are? Exterminators? My gun's jammed. Give me your gun. You idiots can fight it out if you want. I'm getting the hell out of here. So many scenes. Get the hell away from me! No!
ei nyt auta. The time being. Door's clear. Wanna let us in now? All right. Get your asses up here before it changes my mind. Come on! Nyt kun ei auta. Nice work down there. Good news is, I got some folks coming for me in the bus. Any minute now. If we can make it on board, it's a straight shot to Tall Oaks Cathedral. People are evacuating there. Heard it on the radio. That's a big if. It's a shitstorm out there. We ain't waiting for any stragglers. Yo! Japanese dude! Get the shutter! Fuck it, the game! Last. Sinä läski minun päälle kässätön. Minua päälle, joo, tuu vuoro. Läski maailmaa.
this. Help him up. I'll cover you. Täällä tapahtuu. Päästiin tämän. Niin näin. Kasai S-sen. S-renki. Pari S-renki. Ei. Pois. Mene.
Get off me! Oh, shit! Vein tänään tarinan läpi. Pääsin tänne. Piritän sen. Sanotaan. Take it. Täällä eri hiiri. Sitten tää liuhu kansu. Se on musta. Tää näyttää mitä ei.